Ensimmäinen erä. Vetty nopea vaan. Kontrolli. Oikein vastaa. Penalti nykkeelle. Älä nykkeelle vaan Perttu. Hyvä. Paketti. Hyvä. Keep your hands up, Roma. Hyvä. Ja Perttu. Oikein perä. Hyvä noin just syökkää. Lähtää ylemmäksi takimainen. Päähän. Tarkasti hyvä tasapaino. Silmä auki. Oikein herkemmin Perttu. No justiin lähde hakee. Hyvä Roman. Jatka perään, kakkonen siihen perään. Lopeta Paketti. Ihan mahtuu. Irti pois. Liikalta pois. Hyvä paketti Perttu. Rentoa happea väliin. Ja sit taas vastapallo tulee. Ai, 18. Mitä? Hyvä. Moro. Janna voi. Joo, Jonna voitti ja Olle Mikko 2. Täällähän ei sano mitään. Se 3 voitti. Tarkasti. Heikki oli ihan ylivoimainen pisteillä. Ja sit kun tulee... Stop! Jonna voitti joo. Ja toi Heikki voitti Olle. Liitsi voitti 2. Liitsi, Eastwood. Tää Hervasti on Liitsi, joo. Nää oli itse on vielä ottelematta. Toi Hassan ottelematta. Muuten meni ihan hyvin. Jos harvittu vähän ollipuolista kautta. Se oli ihan... Hyvä. Joo, Hyvä Roman. Elka alhaalla, jää sinne roikkumaan köysiin. eteenpäin vaan, ei toi Perttu. Eteenpäin vaan, kiinni. Noin, paina turpaa. Hyvä. Perttu. Hyvä Perttu. Noin me hakee osumia.